Huomenta. Otetaan nyt lääkettä tästä äkkiä naamariin nyt nopeasti. Huomenta. Herätty on tiistai. Ja sitten lähdetään kattoon ikkunasta. Lähdetään kattoon parvekkeelta, että onko se totta se juttu. Onko se totta se, että kun eilen, tai mä katsoin sen tuosta eilen, että tänään tiistaina ja keskiviikkona pitäisi tulla lunta oikein kunnolla. Mennään kattoon, onko se pitänyt paikkaansa. Onko Foreka osannut ennustaa tänne, että tänään pitäisi tulla lunta ja huomenna. Niin lunta pitäisi sataa, pitäisi sataa lunta tämänkin päivän. Mennään kattoon, että mikä on tilanne. Pitääkö se paikkaansa, että lunta olisi satanut. Niin lähdetään nyt. Lähdetään kattoon nyt sitten. Mennään kattoon parvekkeelta. No niin, nyt vasta mun herätykset alkoi. Mulla herätti jo 12 yli, mutta mennään kattoon parvekkeelta. No. Mennään kattoon parvekkeelta. Onko siellä lunta? Onko tullut talvi? Onko se talvi tullut jo 2023? Tjärjestö, minkäs näköistä täällä on? Voi junan kautta. Siellä tuulee. Ja tiedättekö, mitä lunta on? Oi juman kautta, mikä ilma. Hitto mikä ilma. Lunta on tullut maahan jo. Maassa on lunta, kuinka paljon sitä on. Nytkö se talvi tuli? Jee. Hitsi kun ois, hitto mikä myräkkä siellä on. Ja täällä on, mulla on kylmä, mulla on niin kylmä, kun ei mulla ollut paitaa yöllä, paitaa ollut päällä. Mulla ei ollut mitään paitaa päällä, niin mä heräsin. Tai kylmä mulla oli. Ei tässä parvekkeella, kun mä tässä on Pairan kanssa, niin ei tässä nyt niin kylmä ole vielä, että se ei pystyisi olemaan, mutta hirveä myräkkä tuo ulkona on. On siellä myräkkä. Ihan karsee ilma. En lähtisi nyt tonne ulos, jos ei olisi ihan pakko, niin en kyllä lähtisi. Hirveä ulkoilma, kun katsoo tonne ulos, niin en kyllä lähtisi ulos, jos ei olisi. Niin kuin, en ulos kyllä lähtisi ihan... Jos olisi ihan pakko lähteä ulos. Ihan semmoinen, niin pakko kuin volla ja osa, niin sit menisin. Mutta en muuten lähtisi ulos. En ihan tosta noin vaan lähtisi ulos, kun ihan karsee ilma, kun tota ulos kattoo. Aivan karsee ilma. Joo, mä rupean laittaa aamukahvia ja... On kyllä karsee ilma, ei voi muuta sanoa, että... On paiskattu ilmalla kyllä on, että... Ja kiitos kaikille eilisestä striimin kattelijoille, että oli kyllä... Tai ei nyt eilisestä, vaan aamuyöhön striimin katselijoille, että oli kyllä hyvä striimi taas. Vedettiin niin näppärästi striimissä, että... Mut joo, ei mitään. Lunta tulee ja sillä mennään. Nyt on lunta ja sillä mennään. Lunta on. Pistän tosta vähän. Ja mä en näe kunnolla kirjoittaa, niin mun täytyy vaihtaa ne toiset lasit, että mä näen kunnolla, että mitä mä kirjoitan. Kun mä näkisin jotain kirjoittaa. Kun näissäkin oli heti likainen. Heti on niin sormenjälkiä lasit täynnä. Saamari, kun näissä on näitä sormenjälkiä, linssit likaseksi. Ei oikein näe.
Nyt on lunta. Mä etsin tätä äkkiä, jos mä löydän. Mistä mä löydän tota? Mistä mä löydän sen. Tosta, mistä mä löydän? Tosta. Noin. Nyt on luntaa. Joo, nyt on lunta ja... Ei aikuiset pulkkaile, mutta ei sitä sen enempää, mutta... Mut joo, ei se mitään tästä, sitä aloitetaan tätä aamua ja katsellaan minkälainen päivä tulossa. Tuo on jonkunlainen myräkkä siellä. Nyt sitten on, että en rupea ihan vartapasten niinku... Mut joo. Lunta on nyt jonkun verran tuolla ulkona, että menen laittaa sitä kahvia ja alan sitten heräileen tähän aamuun, niin nyt kahville, nyt sitten kahville näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin, nyt on ne hampaat pesty ja partaan on sitä ainetta laitettu ja sellaista, ja sitten moni odottaa kuin kuuta nouseva, että minä alan pelaamaan PS5-versio Elden Ring, ritaripeli. Tässä ei mennäkään millään moottoripyörällä ja autolla niin, että lähtee, ja sitten kaahailla menemään niin paljon kuin lähtee. Ei tule peuroja, ja ei tule susia, ja ei tule rokotiile, ei tule yhtään mitään tässä, mutta tässä on erilainen meininki tässä. Tämä on ritarillinen meininki. Sekin on vähän semmoinen... Mikä meikäläistä pikkusen haluaa toi se maailma kiinnostaa, että minkälainen se on, kun sitä on ja sanottu, että se on kuulemma ollut hyvä toi Elden Ring, niin se kiinnostaa sillain, mutta siinä ei ole semmoista siinä on tietynlainen meininki, mutta kyllä meikäläinen tykkää kaahata mopolla ja juosta helikopteria karkuun tuolla pusikoissa ja mennä kallioilla ja tällaista, mutta Elden Ringissä mennään sillä omanlaatuisesti. Näin se menee, mutta sitä nyt moni odottaa, kun kuuta nousevaa ja sitä sitten. Sillä sitten. Mut joo, ei siitä sen enempää pelistä. Ja sitten tossa ei, niin kuin unessa, niin unessa muistan sen, että mä sanoin unessa yhdelle tyypille, että minä tiedän, muutaman tyypin tiedän, jotka on sairastunut koronaan. Ja se on nyt, se, ja näin sanoin unessa sanoin, sanoin, muistan sen, että sanoin unessa, että kannattaa olla varovaisesti, ettei sairastu koronaan.
kun sitä on taas liikkeellä, sitä on taas liikkeellä sitä koronaa taas, niin että kannattaa olla tarkkana taas kuin porkkana. Niin meikäinenkin on tosi varovasti. Toistamiseen en haluaisi sairastaa. Kun se on kertaalleen sairastanut, niin sä ei vittis toistamiseen sairastaa. Joo, mä oon taas roskikset niin turvoksissa, että ei oo mitään rajaa, niin pitäis viedä roskakki pois tässä jossakin vaiheessa. Mutta siellä on karsee ilma. Siellä niinku tuulee jonkun verran ja lunta jonkun verran. Niin karsee ilma on siellä nyt ulkona, että ei ihan tosta noin vaan pitäis mennä roskiksille. Kai sinne on kohta pakko mennä roskiksille viemään pioskat pois ja sitten pitäisi noin lehtiäkin viedä. Mulla on semmoset lehtikatsaukset tossa, että mainoksia on sen verran, että ei ole mitään rajaa. Pitää tutkia noin lehdet tossa, että onko mitään postikorttia tullut, kun mä en tiedä yhtään, että oli kysytty, että onko tietynlaista postikorttia tullut. Niin pitää kohta lehtiä vähän tossa katsellaan. Mut joo. Sellaista. Nyt sitä kahvia naamariin ja sillä mennään eteenpäin. Ja pioskatkin pitäisi viedä ulos. Ja pitäisi roskat ulkoiluttaa roskikseen. Mutta joo. Nyt pääsee, nyt tuossa Elden Ring. Niin se on avoin maailma ritaripeli. Se ei ole semmonen, että sä oot yhdessä paikassa, jumitat tuntitolkulla, poljet paikallas yhdessä kohdassa, jota ei pääse millään. Vähän niin kuin Dark Souls ritaripelissä on käynyt niin, että mä aina jumitan joka paikassa, tietyssä paikassa sen tietyn aikaa, että sitä edes pääsee. Ja nytkin mulla on semmonen paikka siinä, että tiedän millä sen pääsee. Sen paikan, mikä mulla nytkin siinä Dark Soulsissa on. Että siinä on semmoinen jumituskohta, että sitä ei tiedä, millä sen pääsee. Näin. Mutta onneksi on avoin maailma tuossa Dark Soulsissa. Voi mennä ihan minne sattuu, ihan minne vaan haluaa. Eikä tarvi jumittaa joka yhdessä paikassa niin kuin luikauksella. Näin. Ja en tiedä kuinka paljon siinä porjataan paikalla. Mutta kyllä pelissä pitää aina edetä eteenpäin, eikä polkea tuntitolkulla paikallaan. Se ei ketään katsojia kiinnosta, jos joku pelaaja polkee vaan samaa kohtaa paikallaan tuntitolkulla. Palitaan paikallaan, mikään ei käpähdy. Ja vaikka kuinka katsoo kommenttia, niin ei siitä tule mitään. Vaikka kuinka katsoo kommenttia ja sitten yrittää neuvoa, tee sitä, tee tätä, ja silti vaan poljetaan paikallaan. Niin ei siitä ole katsojille ja pelaajallekaan. Ei se ole mukavaa pelata sellaista, että siinä tuntitolkulla poljetaan paikallaan. Ja sitten hermothan siinä menee. Näin, mutta joo, semmoista. Nyt kahvit naamariin ja sitten sellaista se on vielä. Vierat sinit voi hyvin tossa, että ei oo nuukahtanut, vaikka verhoja ei oo avattu. Se oli kastelujärjestelmästä kiinni, se oli kastelustakin, ne oli liian kuivaa, kun ne nuukahtaa. Liian kuivaa taisi olla, kun noi nuukahtaa. Taisko olla liian kuivat kastelut? Mutta joo, jos se nyt tosta vähän virkois, kun mä kastelen sitä vähän enemmän sitten, ettei se nuukahtas niin, että lähtee. Ei se riitä se, että mä tosta päältä sumutepullolla, että toi pinta kastuu tosta. Sit jo pohja, se sisältö ja pohja on kuivaa, niin eihän se silloin, kyllähän se silloin semmoinen tosi nuukahtaa, kun on kuiva, niin kyllähän se nuukahtaa, kun mikäkin niijaa niin pahasti. Mut heti kun mä oon sitä vettä pistänyt sinne, että se saa sieltä vettä sieltä niin kuin alta otettua tarpeen mukaan sitä vettä, että se pysyy tosi märkä, niin kuin multa pysyy kosteena mukavasti, niin johan nousee pintaa sillä lailla ylöspäin, eikä lähde tällä kun lehmän häntä alaspäin. Mut joo, semmoista. Mut joo, kyllä se siitä ja katsellaan taas ja tästä sitten kahvit naamariin ja sillä mennään. Eli sillä sitten mennään.
Nyt multa on ihan märkä, sen näkee selvästi. Tonnekin voi vähän nyt tota pintaa kastella. Mut joo, katsellaan minkälainen päivä tästä kehittyy, tästä päivästä sitten kehittyy ja... Ei kun lumista tiistaita vaan kaikille tasapuolisesti. Eiköhän tästä saada hyvä päivä tästä tulemaan sitten, niin... Joo, lunta on ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja myräkkä jatkuu ja katsellaan näkyillä, että minkälainen tiistai tästä kehittyy. Se olisi sitten lokakuun viimeinen päivä menee, 31. päivän lokakuuta. Viimeistä viedään. Noin, lokakuun viimeinen päivä on menossa lokakuuta. Ajatelkaa, viimeinen päivä. Joo, ja sitten tossa, ennen kuin mä heräsin, niin siinä unessa oli muita tyyppejä. Siinä unessa, ja sitten siinä oli, mulla oli siinä... Unessa oli tota jalustalla kaksi isoa ammattikameraa. Sitten siinä oli vielä johdon päässä oli semmoinen pikkupokkari, tämmöinen niinku vähän kuin tää, vähän niinku tää Panasonic Full HD Heikki Celsius Victory CV-HC-V 180 10 megapikselin tämmöinen kamera, millä kuvataan, niin tämmönen käsivideokamera, niin tarkoitin, niin siinä oli sellainenkin, se yksi meni siinä ja pomppi sille, tai meni siinä edestakaisin johdon päässä se kamera, ja sitten mä sanoin, että anna se mulle, ja mä olin saanut ne kamerat ja tommoista, ja sitten mä sanoin, että en mä niinku ite tommosena isona kuvaa, kun tämmönen pikkuninkin on hyvä, kun mä sanoin, että mä olin kattonut jonkun videon, missä kerrottiin, että pikkukamerat on tämmönen pikkupokkarikin tämmönen, tai sitten tietyt kamerat on kuvaukseen ihan hyviä, eikä semmoista isoa ammattikameraa, millä pitäisi olla kuvaaja erikseen. Mutta joo, semmoista unesta tällä kertaa, ja tällä mennään sitten kohti lumista tiistaita, ja sitten tuossa mä kattelin, että keskiviikkonakin pitäisi tulla lunta, tänään pitäisi tulla lunta, lumen tulo pitäisi loppua torstai aamuun asti. Ja sitten, jos nyt pitää paikkansa, että lauantaina 4. marraskuuta, niin olisi 2 plusasteita, kaksi astetta lämmintä. Ja sitten ja... Sitten kello lauantaina, jos tää nyt pitää paikkansa, 4. marraskuuta, kello 6 aikaan, kun kukko kiekaisee, siitä kello 20-23 asti, sitä koko päivän, lauantai koko päivä, aamu 6, kun kukko kiekaisee, ilta 11, Vettä vaan. Ja 4 ja 2. Ensiksi lähdetään 2 plusasteella. Sitten noustaan 3 plusasteeseen. Sitten noustaan 4 plusasteeseen. Sitten ollaan 3 plusasteessa. Niin kyllä lumet saa kyytiä. Kun tulee lämmintä 4 astetta. Meikin 5 astetta lämmintä. Niin kyllä lämmintä tulee. Ei oo pakkasella. Ei tullutkaan pysyvät lumet nyt vielä. Kyllä lumet saa kyytiä, jos toi pitää paikkansa toi lauantain sateet. Mut joo, semmoista. Nyt kahvit naamariin ja sitten katsellaan, mitä tänään touhutaan. Vai touhutaanko yhtään mitään? Ainakin se touhutaan, että roskiksille pitäisi mennä niin, että lähtee. Se on ainakin touhumista. Mulla on semmoset mainoksetkin tossa, että heikkoja hirvittää. Mainokset pitäisi viedä pois. Sitten on sen verran mainoksia, että mainokset pois. Mut joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelemiin.